Moi, mä oon Jenna Fingermotorsilta. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on studiossa erityinen vieras. Suomen mestari driftingin SM Pro-luokassa Paulus Perkki. Mukana myös Fingermotorsin tekninen osaaja ja säätäjä Ville Knutinen, joka on ollut vahvasti mukana auton säätämisessä ja kehityksessä. Tervetuloa molemmat. Kiitos. Lähdetään liikkeelle Pauluksen matkassa driftingin parissa ja miten yhteistyö Fingermotorsin kanssa on sujunut. Ensin Pro 2, sitten FDS-sarja ja nyt 3. kaudella Suomen mestaruus Pro-luokassa. Miltä tämä matka on tuntunut ja mitä olet oppinut sen varrella? Joo, onhan tähän ollut matkaa vähän se. Tai ei oikeastaan edes kovin paljon. Kyllähän tämä kaikki on tullut tosi nopeaa, mutta siis ihan tosi mukavaa ollut porukalla tehty tiiminä, niin siis aivan niin kuin mahtavaa matkaa ollut tähän saakka. Ja mitä me on opittu, no aika paljonkin, me ollaan lähdetty käytännössä nollasta, että meillä ei ole ollut tietämystä driftingistä oikeastaan yhtään kellään. Ja ihan niin kuin itse opeteltu ja tietenkin sieltä saa hyviä apuja tuttuilta, niin sitä kautta ja koko ajan opitaan lisää, että kehitystä tulee toivottavasti jatkossakin. Aivan. Sun auto on BMW E36, jossa on M50 moottori ja huimat 970 hevosvoimaa. Moottoria ohjaa Motec M150, mutta ohjelmistopuolella käytössä on Fingermotorsin kehittämä ratkaisu. Ville, voitko kertoa tarkemmin, että mikä tekee tästä ohjelmistosta erityisen? Joo, mehän on kehitetty tuossa driftingin omaa ohjelmistoa, mihin on poimittu sitten muista ohjelmistosta tiettyjä ominaisuuksia, mitä voidaan käyttää driftingissä, ja sitten luotu tietenkin omia ominaisuuksia sinne myös, että saadaan ajoneuvo kuljettajalle mahdollisimman mukavaksi ja luotettavaksi. Driftingissä monesti käytetään hyvin tehokkaita turbomoottoreita, mitkä on sitten myös normaalisti luonteeltaan semmoisia, että ne herää aika myöhään ja on sitten sen takia kapealla käyttöalueella, niin ollaan luotu sitten fresh airia ja antilakia sinne kaveriksi, että saadaan tämä alue pitemmäksi. Kuitenkin puhutaan tästäkin esimerkiksi Perkkiö-autosta, että jos ajetaan penkkitehoveto ilman avustuksia, niin sehän ei paperilla näytä hirveän hyvältä, että jos semmoisena lähdet sillä radalle ajamaan, niin voi kertoa, että kuljettaja ei ole tyytyväinen. Sen takia käytetään sitä aika raskaasti antilakia ja fresh airia siinä kaverina. Kuten esimerkiksi radalla saattaa tulla semmoinen tilanne, että moottorin kierrokset tippuu 4 tonniin. Normaalisti siellä ei välttämättä päästä hyvin alueelle, niin sitten fresh airilla ja antilakilla saadaan se moottori alueelle siellä, että sitten pystytään jatkamaan sitä ja saamaan se kuljettajan tuntuma paremmaksi siihen ajoneuvoon ja tehot sinne alaskin. No Paulus, miltä se tuntuu ratin takana? Huomasitko erityisesti eroa tällä kaudella? No joo, kyllähän se huomasi se ero, että tai siis niin huomasi tosi isostikin, että me ollaan ajettu silloin 2 vuotta sitten, kun on aloitettu ajaminen, niin meillä on ollut Max Ecu silloin käytössä. Meillä on ollut myös silloin fresh air ja antilaki. Ja sen jälkeen, kun hypättiin Moteckiin, eli meille tuli jo viime kaudella Motecki, niin olihan se ero ihan valtava, että se toimii niin hienosti se tehosäätö siinä ja fresh air ja antilaki, että sitä on kehitetty viime kaudesta tähän kauteen saakka ja kehityshän jatkuu tietenkin koko ajan. Sitten voitaisiin puhua vähän tuosta tuomaroinnista. Että moni katsojahan näkee vaan pelkkää savua ja ääntä. Sehän on tarkkaa tuomarin työtä. Paulus, kertoisitko omin sanoin, että mitä tuomarit arvostavat siinä suorituksessa? No joo, sehän on tuomarilaji driftingi täysin, eli siinä on 3 tuomaria. Siinä on kulmatuomari, sitten siinä on tyylituomari, sitten on ajolinjatuomari. Ajolinjasta jaetaan aina isoimmat pisteet ja sitten kulma ja tyyli on vähän riippuen että mikä sarja ja mikä on tuomarointi, miten ne on jaoteltu ne pisteet, mutta tietenkin siinä arvostetaan niitä 3 asiaa, eli on se linja, sitten on kulma ja tyyli. Ja tyyli on semmoinen, että kuin aggressiivista se ajaminen on. Että siinä haetaan tyylissä ehkä sitä aggressiivisuutta, että tehdään kaikki puolenvaihot rajuusti ja entryt on rajulla heitolla ja näin. Ja sitten tietenkin, että ajetaan isolla kulumalla. Ja sitten kulumatuomarointiin liittyy enemmänkin myös se kuluma, että minkälaisella kulumalla ajetaan, että se kuluma on tilanteeseen sopiva. Ja siinä on myöskin korjaukset, että korjataanko siellä kulumaa välillä ja näin, niin niistä tulee vähennyksiä.
Ja sitten ajolinja on tietenkin se, että sinne on tuomarit määrittänyt ajolinja, mitä pitkin ajetaan, eli siellä on ulkoklippejä ja sisäklippejä. Niin niitä pitää ajaa ja tietenkin boksiin sisältä ja mahdollisimman syvältäkin, niin siihen se perustuu se ajaminen ja tuomarointi. Kyllä. Tehoja on lähes 1000 ja silti nähdään, että sulla on auto erittäin tarkasti hallinnassa. Joo, se on tietenkin, kun täällä on auto sääjetty ja se on myös säädetty sitten radalle ja sitä säätötyötä tehdään aika paljon myös kilpailuissa. Se ajettavuus on niin hyvä siinä ja mulla on myös siellä erilaisia karttoja, mistä mä voin itse valita vähän säänkin mukaan, että onko vaikka märkää, onko kuivaa, minkälainen pito on raassa, niin pystyn tekemään pikkusäätöjä myös tuolta hytistä, mikä vaikuttaa siihen ajamiseen, eli niin kuin tehon puolesta. Mä pystyn hallitteista tosi paljon kaasupolkimella sitä autoa. Niin ajan tosi paljon kontrolloi omaa rengasnopeutta riippuen radasta, mutta että mä pidän monesti tosi paljon reservissäkin tehoa ja kierroksia, että mä saatan ajaa pienellä rengasnopeudella joitakin kohtia, eli mä en aja kaasupohjoissa. Vaan mä käytän kontrolloi sitä ja sitten saatan käyttää siellä, missä mä tarvii sitä tehoa ja pyöränopeutta, niin mä käytän siellä sitten sitä enemmän. Että se monesti näkyy siinä meidän ajossa sillain, että se on tosi tasaista se ajo ja kulma pysyy tasaisena ja linjan pystyy hakemaan tosi hyvin. Monessa, tai siis linja on yleensä aina niin tosi hyvä, niin mä pystyn ajamaan kaasulla hyvin pitkälti sitä autoa, että mulla on niin hyvin kontrollissa sen, siinä se on. Sitten myös tuo auto, niin se on nyt varustettu aika isolla ahtimella, että ei ilman tämmöisiä anti-lagi fresh air-systeemeitä olisi hirviästi asiaa. Tässä olisi hirviä kytkimen potkimista. Mähän nyt oikeastaan en kytkimellä potkista ollenkaan, vaan mä ajan täysin sitä kaasupolkimella ja meillä on tosi nouseva tehokäyrä siinä. Niin mä pystyn käyttämään sitä sillä, että kun mä just tarvitsen sitä tehoa paljon jossakin vaiheessa, niin sitä on aina saatavilla siellä. Eli kun kaasun läppää pohjaan, niin sieltä tulee aina täysteho silloin niin se on tosi hyvä ja se on mahtavaa ajaa justiinsa liidejä silloin ja myös perässäkin. Siellä on aina sitä tehoa tarjolla niin paljon kuin tarvii, niin se on hyvin kontrolloitu. Kilpailukausi tuo vastaan monenlaisia ratoja ja olosuhteita. Miten säädätte autoja treenien ja kilpailujen välissä? Joo, säätöjähän tehdään kyllä aika aktiivisesti kilpailujen aikana varsinkin. Ja alkukausihan on aina semmoinen, että silloin joudutaan tekemään hyvinkin paljon talven muutoksien jäljiltä autosäätöjä ja käydä treenaamassa vähän enemmän, että saadaan tietynlainen pohja tavallaan hommalle. Kisojen aikana sitten treenit per kilpailu ja hyvin äkkiä yleensä kuljettajalla tulee tietyt tilanteet, missä autoa pitää muuttaa ja tehotaso täytyy olla erilainen, niin niitä sitten säädetään sen mukaan ja kilpailussakin tehdään pieniä säätöjä, mutta silloin ei niin isoja, koska se muutos voi olla liian iso ja ajo voi mennä pieleen sen takia, että treenit on se, missä haetaan tavallaan se kilpailukunto autolle ja tehdään ne sääjöt treenien ja lajitteluiden aikana. No varsinkin kun ratoja on paljon erilaisia, on hitaita ja nopeita, niin samat sääjöt ei välttämättä toimi toiselle radalle samalla lailla, että voi olla tilanteita, että ollaan kaasulta pois ja tullaan kaasulle, niin siellä onkin liikaa tehua tai on liian vähän tehua, niin näihin tilanteisiin pitää puuttua, mutta ne saadaan aina yleensä hyvin nopeasti julki ja tehtyä ne muutokset. Ja meillä on käytössä kattava tiedonkeruu. Tälläkin hetkellä viime kauden datalogeja mietitään, niin meillä tulee tietoa niin kuin liki 300 erilaista kanavaa, mitä me luetaan ja niiden perusteella tehdään kaikki sääjöt. Siellä on semmoista ei niin oleellista tietoa, mutta se on semmoista tietoa, mitä voidaan tarvita jossain vikatilanteessa tai sitten jos on joku muu ongelma. Ja sitten on semmoista tärkeää tietoa, mitä niin kuin tarkastellaan joka veon jälkeen ja tehdään justiin säätöjä ja katsotaan, että moottori toimii tietyllä lailla ja halutulla tavalla ja ei ole mitään ongelmia naputuksen suhteen ja moottoriäänetasot on halutunlaiset, että ei sitten pystytä niin tarkistamaan, että se moottori toimii ja pystytään luottaa, että se myös menee koko kilpailua ja että ei tule sitten semmoisia tilanteita, että nyt onkin veto ja moottori kapuutu. Monia asioita pystytään niin ennaltaehkäisemään sen datan perusteella. Meillä on Villen kanssa aika hyvä yhteinen kieli siinä heti, kun tullaan reeneistä, niin Ville tulee katsoa ja kyselee, että miltä tuntuu ja näin. Niin
siinä on itsekin harjoitellut tosi paljon, että tietää, että miten se auton pitää toimia ja että mitä siltä haluaa, niin mä niin kerron Villelle monesti semmoisia asioita, että esimerkiksi tuolla niin tuntuu, että ei jaksa auto vaikka ihan välttämättä mennä tuolla tietyllä kierrosalueella, niin Ville tekee sinne pikkusia muutoksia ja yleensä aina niin heti seuraavasta veosta lähtien niin kaikki toimii niin ihan eri lailla, että se muuttuu ihan täysin se auton luonne. Esimerkiksi Kymi-ringilläkin sielläkin oli sillä, että se vaati pikkusen enemmän allalta tehoa se rataa, niin Ville teki sinne vaan tietyt muutokset ja ajo muuttui täysin erilaiseksi sen jälkeen. Ja toki joskus pitää myös muuttaa autoa ihan niin mekaanisestikin, että perävälityksiä ja näin, että sehän nyt on ihan perusjuttua tietenkin, mutta että niin myös sillä moottorisäillä niin saadaan niin se viimeinen niin luonne siihen, että sillä on tosi iso merkitys. Nämä asiat, että joissakin radoilla ollaan pitkään pois kaasulta, että siellä on tarpeeksi painetta sitten ja pyrkyä, että kun mennään takaisin kaasulle, niin sieltä tulee se mitä halutaan, mutta sekään ei saa tulla sillä niin tietyssä tilanteessa, että se voi pyytää semmoisena isona tehona, mutta että sieltäkin pitää pystyä kumminkin tulla semmoisella tarvittavalla teholla, että se pitää myös pystyä säätämään sekin, että no paljon siltä tulee tehoa sen jälkeen, kun mennään takaisin kaasulle, niin Villekin varmasti justiinsa tietenkin se, että mitä mä sanoin ja sitten katsoo lokeja, niin tekee sen perusteella säätöjä paljon sinne, niin se tulee sitä kautta se hyvä ajettavuus. Ja sitten kun GPS on meillä käytössä, niin me pystytään katsomaan, että missä kohti me ollaan raalla menossa ja sen perusteella pystyy kertomaan, että onko se ykkösklippi, vitosklippi vai entry vai missä ollaan, niin se on niin nopea sitten ottaa se alue luennan alle ja katsoa, että missä se vikapaikka on ja mihin halutaan ne muutokset tehdä. Tuleeko sellaisia tilanteita vastaan, että tarvitsee jotakin nopeaa reagointia? No ei varsinaisesti tuu semmoisia niin nopeita tilanteita, että suurimmaksi osaksi se on sille, että kun ajetaan treenit, niin siinä kun on aina kuitenkin vaihdat renkaat ja teet tämmöiset näin, niin jos tulee jotain muutosta, niin mä oon monesti tehty silleen, että on käyty ajamassa seuraava ja mä oon tehnyt sillä välin ne muutokset sitten tavallaan ohjelmaa ja sitten kun seuraavalta kierrokselta tulee takaisin renkaan vaihto, niin siinä ajetaan sitten säijät sisään, että tavallaan niin kuin aina yksi veto on välissä. Että toki pystyisi ne tekemään niin kuin suoraakin heti. Siinä yleensä on sen verran kuitenkin aikaa siinä renkaiden vaihon yhteydessä, että kerkiää ottaa lokit pihalle ja jos tietää tavallaan mitkä kohdat on, niin se justiin tulee siinä, että me tiedetään tavallaan tarkentaa se paikka aina suoraan. Kun meillä on niin paljon dataa tuolla purkissa, niin me ei tarvitse niin lähteä pilkkomaan sitä dataa että missähän kohti me ollaan menossa, kun me voidaan vaan suoraan ottaa, että tuossa oli se ongelmapaikka ja katsotaan vaan se, niin se on niin kuin minuuttien homma, että me pystytään ne muutokset tekemään. No sittenhän on tää Suomen kesähän, kun sää on aina mitä on. Miten sitten tämmönen niin tehokas auto, niin miten sen saa niin piettyä hallinnassa eri keliolosuhteissa? No siihen meillä on rotarit, millä saadaan niin tehtyä niin nopeat säijät. Justiinsa, että jos halutaan niin tehotasot alemmas tai isommaksi. Niin, niillä rotarilla haetaan, on justiin Antilakille omat ja Turbospeedille omat ja siinähän on valtavat erot, jos ajetaan kuivalla versus että ajetaan märällä, niin sitä tehotasoa pitää muuttaa tosi paljon. Niin siinä tulee sitten taas haasteita ja ajetaan tosi pienillä kaasuilla ja on iso ahin, kierrokset käy allalla, pitää saada heti ylös ja on semmoisia tilanteita, niin siinä tulee taas sitten Fressit ja Antillakin, että niiden säijät tavallaan on sitten pöydällä, kun ollaan eri keliolosuhteet. Niin siinä säijetään se tehotaso tietylle ja sitten säijellään se kaasun vastaavuus Fressin ja Antillakin avulla semmoiseksi, että se ei työnnetä liikaa ja se on hallittavaa ja se kuljettaja pystyy tekemään sillä autolla sen, mitä sen täytyy pystyä tekemään. No miten sitten niin kuljettaja niin pitää muuttaa sitä ajotappaa? Se, että kun se vesisade tulee, niin meillä nyt on onneksi jonkun verran päästy satteella ajamaan myös kilpaa ja reenejä, niin se on aivan älyttömän tärkeä reeni ja se vesisatteella ajo. Me ollaan saatu siihen ihan hyvää pohjaa, että me tiedetään jo hyvin, että mitä me tehdään käytännössä, kun tulee se vesisade. Eli mä pystyn tuosta hytistä säätämään heti suoraan, jos tulee vaikka yhtäkkiä vesisade, niin pystyy säätämään sen tehotason ja Antillakin eri tasolle, että ne on niin myös ajettavia vesisatteella. Myös sitten semmoinen puolikuiva on kans paha, tosi paha, että siellä pitää myös sitten olla
pikkusen sitä pänninkiäkin, mutta sitten taas se tulee yhtäkkiä liukas, se pitää pystyä hallitteen silläkin, niin sitä pystyn tekemään sitä säätöä tuolta hytistä. Niin mulla ei tarvitse edes hirveästi muuttaa tavallaan omaa ajotyyliä eikä kaasukäyttäytymistä juurikaan siinä, kun mä teen tuolta niistä rotaryistä ne sääjöt, niin se toimii vähän samalla tavalla kuin tuolla kuivallakin sitten. Ja nythän onkin ollut aika monetkin kisat, missä on se vesisade sattunut, että Kyllä. ei taida moniakaan olla, missä ei olisi satanut. Se on ollut. Härmässä ajettiin vesisatteella ja Seinäjoella ajettiin vesisatteella ja Lapualla ajettiin vesisatteella. 3 kilpailua ainakin, missä on vesisatteella. Niin. Se on ollut ihan siis säätöjen kannaltakin hyvä, että on satanut sitä vettä, että on saatu ne säät, koska kuitenkin puhutaan autosta, missä on tosi paljon tehoa ja se pitää saada hallintaa se teho, niin jos ei niin sitä vesisäätöä saa tehtyä, niin se pitäisi erikseen lähteä vesisatteella säätämään, jos sä haluat tehdä sen. Niin siinä mielessä on hyvä, että on ollut vesisatteita, että on saatu se pohja tehtyä sinne ihan kilpailujen aikana, että ei tarvinnut erikseen reenata ja säätää sitä autoa siihen. Miten sitten tämmöiset sääolosuhteet, että kun välillä on 30 astetta lämmintä ja kohta on 10 astetta, niin miten ne vaikuttaa? No kuumat kelithän on aina haasteellisia moottorille, että silloin on moottori kovilla aina. Että tarvitaan tosi paljon jäähytyksiltä, että saadaan piettyä se tehotaso yllä, että imulämmöt ja kaikki tämmöiset pysyy halutulla tasolla. Sehän on tarkkaa tavallaan siitä, että miten kuumana se moottori käy, että halutaan kuitenkin pitää tietyn lämpöisenä se moottori, mutta toki aina ei pystytä tai pysytä siinä, missä halutaan, että vähän mennään ylite, niin sitten joudutaan vähän katsoa, mitä siellä tapahtuu moottorissa. Se myös varmasti kestää se rääkin. Semmoinen optimaalinen lämpötila plus 20. On kaikilla mukavaa, niin tiimiläisille kuin kuljettajille. Niin, kyllä. Ja katsojilla. Kuljettajalla on mukavaa lähinnä 0 asteessa. Se on kyllä ihan. Se vähän lämmittää tuo pakoputki hyttiä. Miten sitten tulevaisuus? Millaisia asioita haluaisitte kehittää? Niin kuljettajana, tiiminä ja tekniikan puolella. Kyllähän sitä kuljettajana niin haluan kehittyä koko ajan eteenpäin, että pitää alkaa keskittyä nyt niihin pienempiin asioihin. Ja samoin tiimi pitää alkaa keskittyä koko ajan vaan semmoisiin, alkaa murtaa sitä hommaa pienempiin osiin. Keskittyä niihin ihan pikkujuttuihin, niin saadaan paljon parempi kokonaisuus siitä. Kuskina just ajoteknisiin juttuihin, niin alkaa katsoa sitä monelta kantilta, että saadaan pieniä virheitä pois sieltä. Ja just tiimissä sama homma, että saadaan sieltäkin niitä kaikki pikkujutut kitkettyä pois, niin tosi hyvin tiimi toimii. Aina sitä voi kehittyä joka asiassa kaikki. Kehitys on kuitenkin ollut nyt nopeaa ja mitä tavallaan ylemmäs mennään, niin sen pienemmäksi kaikki virheet ja tarkemmaksi kaikki menneet. Ja joudutaan pilkkomaan vaan pienempiä osia ja etsimään ne virheitä, missä on parannettavan varra ja mikä tilanne on semmoinen, että mitä pitää muuttaa. Ja mitä tekniikkaankin tulee, niin tarkoituksenahan on ollut vähän rakentaa tuossa uutta autoa ja istuttaa sinne vähän nykyaikaisempaa tekniikkaa ja sitä kautta uudistaa autoa ja ajamista tulevinakin kausina. Ja justiinsa panostaa siihen ehkä huoltopuoleen ja tämmöiseen vielä enemmän, että saadaan tälläkin kaudella. Meillä on nyt ollut semmoisia ehkä niin sanottuja markavikoja, että pikkusen on hajonnut bensapumppua, pikkusen on hajonnut kaikkia semmoista mitättömää osaa, mitkä on pahimmillaan justiinsa keskeyttänyt meidän kisaa. Että semmoisia asioita pitää alkaa enemmän vielä vahtia, että ei ne siltikään ole aina pois suljettavissa, mutta ainakin se pienenee se mahdollisuus siinä, että se leviää esimerkiksi se auto jostakin tuommoista osasta. Moottorihan on hyvin isossa roolissa sen huollon puolesta, että se vaatii tarkkailua paljon kisojen jälkeen ja myös kisojen aikanakin, että siellä on kaikki kunnossa ja pystytään ennaltaehkäisemään niitä moottoririkkoja ja semmoisia tilanteita, että jäisi kisat kesken. Ajetaan moottorilla, mitkä ei ole tehty kilpakäyttöön alun perin ja niihin on vielä puskettu 4-kertaiset tehot siihen nähden, että mitä siellä on alun perin. Niin onhan siellä mekaniikka kovilla. Kierroksia on paljon, lämpötilavaihteluita on paljon ja sitä kautta sitten tulee erilaisia rasituksia. Niin osat on kovilla ja niitä pitää huoltaa ja tarkistella ja tehdä muutoksia ja vaihtaa parempia osia. Joo, se jos ajattelee, että se on nyt kumminkin 3 kautta sama moottori ollut, niin
Joo, samalla moottorilla on toki onhan se käytetty auki joka kauan jälkeen. Ja no tänäkin kautena on käytetty auki moottoria ihan kesken kauenkin, että on katsottu laakereita ja yhden kerran jopa yksi laakerivauriokin jouduttu korjaamaan, että päittäislaakeri sekin oli ihan niinku huoltovirhe, että ei ole tarkasteltu tarpeeksi sitä osa-aluetta, niin sehän meni sitten rikki. Että nyt ollaan viisaampia ja tiedetään, että muistetaan ottaa sekin osa-alue käyttöön. Pitää olla pikkuisen tarkempi. Niin, farkkutavaatteen. Ottaa kaikki osa-alueet ja kehittää sitä tekemistä ja huoltoakin. Mikä on kyllä sillai, on kyllä tosi tyytyväinen siihen, että kuin hyvin tämä paketti on niin oikeasti kestänyt ja se varmasti on niin nimenomaan tästä sääjöstä ja kaikesta kiinni, että ei ole ollut niitä ongelmia tuon moottorin kanssa, vaikka sitä on niin kierrätetty huomattavasti enemmän mitä muut ja niin allailla on aika paljon tehoa, varmaan enemmän kuin monella muullakin, että se on niin ollut huomattavan rajulla käytöllä. Ja sitten ollaan ajettu aika kovalla pitotasolla, että sieltäkin tulee sitä isoa rasitusta sinne, niin se on kestänyt hyvin. Ja se mitä tässä niin näitä sääjöistä mietitään, että kun ajetaan tehopenkissä tehoalueet kohilleen, niin ollaan kuitenkin penkissä, missä meillä on tietynlaiset mahdollisuudet ja päästään tiettyyn tasoon, että penkissä ei pystytä ajamaan semmoisia tilanteita, mitä radalla pystytään. Esimerkiksi jos puhutaan, että moottori herää vasta 5 tonnissa ja 4 tonnissa puhutaan, että ehkä puoli kiloa saadaan penkissä painetta, niin radalla sitten kun on fresh airit ja antilakit käytössä, niin saatetaankin olla tilanteessa, että sillä on 2 baaria moottorissa painetta, että se niin kuin isossa roolissa siihen, että miten se kestää, koska ollaan semmoisilla alueilla, että mitä ei niin kuin penkissä ole pystytty käymään, että se on niin kuin ihan täysin sen datan pohjalla se, että mitä siellä moottorissa tapahtuu. Ja moottoria on kuitenkin, puhutaan semmoista moottorista, mikä on tehtaan jäljiltä noin 200 hevosvoimana ja kiertää 6500 ja tässä on nyt melkein 1000 hevosvoimaa ja kiertää 9500, 10 000 jopa. Siellä on aika isoja voimia ja rasituksia kaikille osilla oikein. Kyllä. Ei M50 tiennyt mihin se joutuu, kun tehtaalta lähtee. Tätä tällä kaudella justiinsa kun on käytetty auki, sitä vaihdettiin yhdesti huoltotoimenpiteenä ne laakerit silloin noin puolivälissä kautta, niin silloinhan siellä oli oikeinkin hyvät laakerit ja silloin jo nyt käytettiin auki niiden kampiakseli laakerit kun vaihdettiin, niin siellä oli kiertokangen laakerit niin uudet. Tosi niin kertoo ehkä jonkun verran siitä, että siitä moottorin kestosta nyt, että sehän kumminkin on aika rajusti kuluva osa tämmöisissä vehkeissä. On joo, ja paljon painetta on kiertokangen laakereilla varsinkin, että puhutaan 1000 hevosvoiman moottoreista ja 6-sylinterisistä. Mekaaniset rasitukset alkaa olemaan jo tosi kovia siinä vaiheessa. Hei, kiitos Paulus ja Ville, että jaoitte tämän kauden tunnelmat ja Kiitos. teknisen kulissipuolen ja onnea vielä mestaruudesta. Kiitoksia paljon ja kiitos kun olitte mukana tukemassa. Ja kiitos teille kun katsoitte video, laittakaahan kanava seuraa.